Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden videon pariin. Vaihtelen tässä samalla kengät. Kun täällä on satanut hetki sitten, niin mä epäilen, että tuolla mihin on menossa, niin saattaa olla liukasta. Kato, muurahainenkin meni kengässä. Niin nyt on sellainen kohde, mikä on luultavasti kaikkein vanhin asia, mitä mä oon ikinä kuvannut tänne kanavalle. Ja tää on myös ehkä tavallaan yksi suurimmista asioista, mitä mä oon ikinä tänne kanavalle tehnyt. Tai siis ei tää mun tekoisena mikään suuri ole, mutta noin niinku fyysiseltä ulottuvuudeltaan aika suuri. Toki onhan mä kuvannut jotain tahkopauheja noita, mitkä on alueina isoja ja tällä, mutta kyllä tääkin on jotain aika suurta. No niin, katos nyt. Eihän tästä kengän sitomisesta samautu yhtään mitään. No, kyllä se solmuun meni. Niin tää paikka on semmonen kuin Kastellin Jätinkirkko Raahessa. Ei todellakaan keskustassa. Nyt ollaan täällä paikassa ei mitään, eli keskellä ei mitään, vaikka vieressä on kyllä tossa maatila. Mutta tää on noin 15 kilometriä merenrannalta ja alun perinhän nämä Jätinkirkon on tehty rantaviivan tuntumaan. Eli näitä on noin 40 Suomessa, niistä on 8 täällä Raahessa. Ja missä mun toinen kenkä on? Ja tää on yksi vanhimmista ja suurimmista jätinkirkoista Suomessa. Tää oli muistaakseni 50 metriä pitkä ja 5 metriä leveä. Pistetään tässä kohtaa alkujuonto hetkeksi aikaa poikki. Ja kerrotaan pikku poikkeama tiedoissa. Eli tuossa taustalla näkyy nyt kuva kyltistä, minkä mä otin tuolla paikan päällä. Ja siinä sanotaan, että toi Jätinkirkko olisi kooltaan 36 × 62 metriä. Ja äsken tuossa mainitsin, että olisi 50 × 35. Muistin metrillä väärin. Museoviraston sivuilla luki 50 × 36. Ja siinä on jännä tommonen 12 metrin ero tuossa pituudessa. Ei voi oikein johtua mittaustavan erosta tai mistään tällaisestakään, koska kyllä siitä tulisi leveyteenkin se ero, mutta se on kuitenkin molemmissa sama. Toinen ero, mikä tuossa on, niin tuossa sanotaan, että noita jätinkirkkoja olisi tiedossa 30. Ja taas sivustolla, mistä tästä luin, niin siellä sanotaan 40. Toki tommonen ero voi tulla siitä, että toi kyltti voi olla vanha ja niitä on löydetty lisää se 10 kappaletta sen jälkeen. Et netissähän tieto tietysti saadaan päivitettyä aina uudemmaksi helpommin kuin tommosessa kyltissä. Mutta se ei selitä pituuseroa 12 metriä, mikä on kuitenkin siis 20% ton koko homman pituudesta. Se ei selity millään. En keksi mitään, että onko jommassa kummassa yksinkertaisesti kirjoitusvirhe vai mistä on kyse. Mutta palataan nyt takaisin alkujuonnon pariin. Semmoinen suorakaiteen muotoinen. Alun perin hän on jo rakennettu siitä syystä, että silloin kun ihminen on ruvennut asettumaan paikoilleen, että lopetettu se semmoinen jatkuva kulkeminen paikasta toiseen, niin ne on rakennettu niin kuin oman alueen ja oman asumuksen suojaksi. Tää Jätinkirkko pitäisi olla tonne suuntaan puoli kilometriä vai vajaa. Ja tosissaan siellä pitäisi olla niin kuin yhdet suurimmista ja leveimmistä ne, voiko niitä sanoa muurit vai kivivallit vai mitä ne nyt sitten olisi, miten niitä voisi kutsua, mitä näissä Suomen jätinkirkoissa on. Ja samoin niissä pitäisi olla korkeutta 1,5–2 metriä. Mut hei, nyt mä sanon kengät vaihdettua. Pistetään ottaen toi kamera tosta käteen ja lähdetään yhdessä tutkimaan Jätinkirkkoa.
Ja tuossa alkujonossa kun mainitsin, että yksi vanhimmista asioista, mitä on tänne kuvaillut, niin tätä voi sanoa jo vanhaksi, tai siis sitä mikä on tuolla. Silloin nimittäin ikää tuommoinen vaivaiset 4500 vuotta. Tutkimusten mukaan tämä on rakennettu siis noin 2500 vuotta ennen ajanlaskumme alkua, mikä ei ole ihan lyhyt aika se. Mulla ei ole nyt tietoa, pitääkö mun seurata tätä tietä vai pitääkö mun lähteä jonnekin tonne. Se nuolihan niinku tavallaan näytti tonne, mutta seurataan nyt ainakin alkuun tätä tietä. Tossa oli toi parkkipaikka tästä katsoen oikealla ja seurataan nyt tätä, katsotaan tulisiko täällä lisää merkintöjä ja ohjeita sitten, että mistä se löytyy vai pitääkö sitä lähteä sitten tuolta metsän puolelta etsimään. Tossa ei ollut tosissaan mitään etäisyyttä sanottu, että kuin pitkä, mutta silloin kun tän bongasin joskus aikanaan, että jos tänne suuntaan tuun, niin käyn katsomassa, niin silloin muistan lukeneeni, että se oli joitain satoja metrejä tosta parkkipaikalta se matka. Mut mikä sitten on joitain satoja metriä? Ja oliko se joitain satoja metriä, niin se on toinen juttu. No nyt on ainakin se 200-300 metriä varmaan tultu. Ja mitään ei toistaiseksi näy. Jaa. Tämähän meneekin mielenkiintoiseksi. Sitten mä muistan taas kerran aivan totaalisen väärin, että mikä se etäisyys oli. Joo. No, katsellaan vähän aikaa tätä tänne päin ja jos ei tuu näkyviin, niin sit mä laitan kameran kiinni ja etsin sen ensin ja otan sut sitten, tai teidät kaikki, teitähän on siellä todennäköisesti tuhansia, niin teidät kaikki sitten siinä vaiheessa mukaan. No, väärin ehkä sanoa, että todennäköisesti tuhansia, mutta sanotaan, että toivottavasti teitä on tuhansia. Tuolla metsän keskellä näkyi joku kyltti äsken tai joku taulu. Et ei nyt laiteta vielä kameraa kiinni. Et olisiko se nyt sitten täältä? Kattokas. Ahaa. Joo, nyt mä muuten muistan. Nyt mikä? Viinapolku. 6 kilometriä. Aha. Onkohan se toi, mikä lähti tonne? Tommosesta en ole huomannut, vaikka tästä alueesta on lukenut. Noniin, juu. Nyt muistan, kun näin ton Linnan rauniot teksti tossa, niin se nettisivu, mistä tästä luin, niin sielläkin sanottiin, että jostain syystä näihin kyltteihin, täällä on joku toinenkin kyltti, mihin on kirjoitettu Linnan rauniot. Ja mistään linnastahan ei todellakaan ole kysymys, vaan ihan tavallisen asumuksen suojamuuri. Esihistoriallinen suojamuuri. Mitään linnaa siellä ei ole koskaan ollut. Tai siis täällä. Olikohan se toi sininen kyltti, mikä tuolla nyt on, minkä mä näin tuolta metsän läpi äsken. Siellä on näin joku infotaulukin. Sepä hyvä. Käydään kurkkasemassa. Mitä siinä on? Taihan meidän tarvitse kurkkaselmassa käydä, kun tostahan sitä ohi mennään kumminkin. No tää sitten tulee taas, että jätinkirkko. Täällä ei puhuta linnanraunioista. Jännästi osa kylteistä on vähän sitten niinku mitä sattuu. No niin. Elikkä se on niin kuin näette, siihen aikaan tehtiin, tossa menee korkeuskäyrät, niin asumukset ja kaikki tehtiin tällainen kukkulan korkeimmalle kohdalle. Ja tossa on sitten Pohjois-Pohjanmaan
jätiinkirkot. Niitä on aika paljon. Ja nämä on tosissaan kaikki ollut aikanaan joko saarissa tai rannalla. Mutta sitten kun manner on noussut, niin sitä mukaan ne on sitten tullut sitten ja siirtynyt niin sanotusti keskelle. Niin kuin tämäkin on nyt se noin 15 kilometriä merenrannasta tällä hetkellä. Mutta nyt lähdetään katsomaan, miltä se näyttää noin luonnossa eikä kuvissa. Tästä ei enää pitkälti luulisi matkaa olevan, kun tuolla rauniot, linnanrauniot sana kyltissä niin mainittiin 200 metriä. Johan siitä kyltiltä oli sitten tuohon opastaululle vähän matkaa. Polku haarautui tonne vasemmalle ja tänne. Mä satuin valitsemaan tämän. Ja tänne tulee seuraavaa kylttiäkin. Ja täällä tulee toinenkin tutkiskelija. Ei kuvailla häneen. Päivä. Käsin kameran pois ja kuvata sinua. Ei mitään Saat ihan rauniot jätiinkirkon omaksi. Jaha, selvä. Joo. No, YouTubelle tulee tietoa myös. Joo. Päivä. No niin, toisiakin ihmisiä käynyt tutustumassa näin sateen jäljiltä tänne. No nythän tää rupee tuleen tuolta näkyviin, ei voi olla huomaamatta. Tosissaan niin kuin mainitsin vissiin siinä alkujuonnossa, niin tää on korkeudeltaan myös yksi Suomen suurimpia, tai siis korkeimpia. Et ne monesti on ollut semmosia puoli metriä, metri korkeita. Ja näitähän ei ole siis tehnyt yksi perhe tai talokunta, vaan nämä on ollut niinku koko yhteisön yhteinen ponnistelma. Sitten he ovat asuneet vissiin pienissä mökeissä tai kivimajoissa, mitä niin sitten on ollut tuo sisäpuolella. Ja tämä on ollut yksi semmoinen suojarakennelma, ja kai sitä sitten on maataloutta ja metsästystä sun muuta harrastettu lähiympäristössä. Täällä on useampi näitä tämmöisiä matalempia kohtia, mitkä historiankirjoituksissa on epäilty, että nämä on ollut niin kuin sisääntuloaukkoja sitten tänne alueelle. Tästähän tämä nyt näkyy, minkä kokoinen se toisen päädyn kivimuuri on ihan tuolla tuon puuston edessä. Ja tuollahan näkyy, kun menee toi vasen reuna, suht suorakaiteen muotoinen, ja tossa menee toi oikea reuna. Mutta tällähän on leveyttä siis 5 metriä tällä reunamalla. Ja tosissaan paikoin 1,5 jopa 2 metriä korkeata. Et kun ajattelette, että tämä on tehty 4500 vuotta sitten, niin kyllähän siinä on ollut aikalainen urakka. Ja eihän nämä kivet ole löytynyt täältä Kukkulan korkeimmalta kohdalta, vaan nämä on täytynyt tuoda tänne kantamalla. Kai silloin hevosia on ollut sun muuta, niin peleillä kaikki tänne ja käsin nostella. Ei ole ollut kaivureita ja koneita. Tätä on selvästi pidetty niin kuin kasvillisuudelta vapaana. Nyt vähän lyhyttä lehtipuuta täällä on, mutta eiköhän nää taas jossakin vaiheessa harvenneta pois. On kyllä. Kyllä mä tiesin, että tää iso on, mutta mennään varovasti tuohon päälle. Yritetään olla liikuttelematta kiviä. Mut kattokaa tostakin leveyttä. Se on varmaan 7-8 metriä leveä. Et siitä kun miettii, että monta kiveä tähän on tuotu. Se on nimittäin pahuksen monta. Käydään tuolta alhaalta päin kurkkaamassa, että saadaanko sieltä kuvaan isompi määrä muuria kerralla vai tuleeko tää puusto eteen. Kyllä se taitaa
puusto tulla eteen. Ja sitten tuo arskakin takana. Tuolla noin, kattakaa. Vähän aikaa sitten sato vettä, mutta ei saada enää. Mennään sitten tuolta seuraavasta painauma tai oletetusta sisäänkulkuaukosta, eli matalemmasta aukosta, niin takaisin tonne sisäpuolelle. No on siinä. Tää mutkakohta on ehkä se kaikkein leveä. Tai nurkkakohta. Mä en tiedä sit onks näitten suurin tarkoitus ollut se suojana oleminen vai onko se ollut sitten se, että se on niinku ollut tämmönen yhteisön oma voimannäyte ja muu, että mikä se sitten on ollut se suuri. Nyt ollaan tässä toisessa päädyssä. Tuolta nurkalta äsken tultiin ja tästä tää puoli onkin vähän enemmän kaareva. Tää ei ole niinku tuolla oli huomattavasti sitten tommonen jyrkempi kulma sen nurkka, mistä tultiin sisään. Käydään täältäkin reunalta katsomassa. Ja on jäkälää muuten paljon. Poroille ruokaa, vaikkei tää nyt varsinaista poronhoitoaluetta ole, mutta yksi päivä näin täällä poroja. Vaikka ollaan kuitenkin niinku, tai no nyt ollaan joku 70 kilometriä Oulun alapuolella, mutta silloin mä olin tästä 100 kilometriä alemmas. Ja näin poroja. Mut semmoista se on. Kyllähän niitä liikkuu. On ne toki etelässäkin, Etelä-Suomessakin, mutta silloin ne on yleensä sellaisia, että ne ei liiku vapaana metässä, vaan niitä käytetään johonkin rekiajeluun. Toi taitaa olla tossa, tästä minusta katsoin nyt oikealle se korkein kohta. Käydään sitä katsoa tuolta ulkopuolelta. Tämä on vaikea tietysti sinänsä sanoa, kun toi toinen reuna, mistä mä kävin kuvaamassa vähän mihin puusto tuli eteen, niin se on rinne sinne, enemmän rinne alaspäin. Kyllä tää on, ja tää on kaikkein leveinkin. Tää menee leveydeltä tonne ja sitten kun se laskee tuolla toisella puolella, niin tää on varmaan 8-9 metriä leveä tuosta leveämmältä kohtaa. On siinä ollut tytöt ja pojat, kuulkaa, kivissä kantamista. No niin, ja nyt meikä varmaan tihrustelee silmiään, kun aurinko paistaa suoraan silmille. Mutta ei kai anneta se häiritä. Mut hei, kiitos, jos jaksoit katsoa videon tänne asti, eli melkein loppuun. Se on hienoa se. Ja alussa en huomannut mainita, niin mainitaan nyt, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistäpä tilaukseen. Tänne tulee vähän kaikenlaista sisältöä, mutta muun muassa tämmöisistä hyvin vanhoista paikoista. Ei mitään, nähdään seuraavan videon parissa ja se on moro!